Se olisi flipperiltä päivää. Kuunnelkaa, kun OMC kehrää hienosti. On sitten todella hiljainen kone. Täällä on kiva lähteä uisteluretkelle tässä nyt. Katsotaan, tässä on vielä semmonen pieni mutta tässä vehkeessä. Ei pelaa ihan niin kuin mä haluaisin, taikka niin kuin pitäis. Säädeltiin, purettiin toi kahva, oli vähän tatinaa sielläkin ja siellä vielä puotaa pakoputki vähän vettä, siis tiivisteestä laipasta. Termostaatti on koko aika auki, niin kuin näkyy. Kaikki muuten on kunnossa, mutta lämmöt on niin kuin, ei lämpiä ollenkaan enää. Alkuun se vähän lämpis ja siellä on varmaan metallikakkaa irtoilee, kun seisty kauan, niin valukone ja valuvehkeet, valurautaset. Niin. Ja kaasariin on korjaussarja. Laitetaan takaneulaa ja vähän tiivisteitä ja putsataan se vielä kerran, mutta tää on vähän semmonen näin. Tää ei ihan oikein pelitä. Niin kuin huomaatte, menee vähän laihalle, rupeaa ampuu. Semmonen siinä on pieni ongelma. Mutta niinku koitetaan nyt. Mulla on toinenkin epäilys siitä, että mikä se vikasia on. Se mikrokytkin. Me tutkitaan sitä nyt tässä, kun me ajetaan. Oi että kun on hiljainen laite. Nopeusmittari toimii, me mennään nyt 4 solmua. Myötä tuulee. Kierroksia 1000. Tämmöstä se pitää. Se on putsattu pariin kertaan se kaasutin. Se on vähän ajan saatossa ottanut itteensä ja nähdä saadaanko se kuntoon ollenkaan. Se oli hapettunut aika pahasti joka paikkaan. Mutta muutenhan tää nyt toimisi. Kaikki trimmit saatu toimii mutta tekemistä on ollut paljon. Ja vähän verhoilua puuttuu ottolauta tosta vielä ja tohon lämpäriin tulee osa yksiä. Mutta joo, muuten pikkuhiljaa. Ja sekin tietysti vaikuttaa koneeseen, kun se käy kylmänä nyt, niin siellähän ei oo, se on nyt perussäädöillään kaaserit ja kaikkia. Se on nyt vähän tommonen. En tiedä olisiko siellä vähän kakkaa jossain. Sieltä löytyy yksi tukossa oleva sellainen sihtikin vielä. Taikka sihti ollut tukossa, vaan kaasariin menevä bensaputki, niin se mutka oli. Siellä jotain paskaa ja se ei saanut kunnolla bensaa. Ja kun tää on vähän nyt semmonen, että tätä joutuu houkutteleen, että noin. Et se saa lähteen sieltä, niin se ei saa ainetta. Ja sanotaan tommonen 3, no ei se kuolee, 3 tonnia niin on liuussa, mutta tai allekin. Tää on hauska peli nyt. Pots, pots. Ei ne kato mullakaan aina nää vehkeet pelaa. Nyt se sammu kokonaan. Oho, älä 2 kertaa starttaa. Menee laihalle vehkeet. Mutta joo, päästiin kokeilemaan. Tarvi saada tää kärryltä pois, niin pudotettiin tää veteen paikalleen tohon. Joo. Mikäs siinä? Koitetaan vielä. Lähteekö se?
Tää on hauska. Ei se tykkää. Ollaan varovasti, niin sit se lähtee. Siellä on sontaa vieläkin. Sinne on vaihdettu kyllä nyt ihan kaikkia. Noin. Nyt on ihan kaikki auki mitä löytyy. 20 solmua. Se menee sen kaasarin verran ja sit se hyytyy. Siellä on toki se neula, kulunut neula, että siellä voi hirttää neulakin kiinni. Että vaihtoehtoja on. Mutta mä veikkaan kyllä, että se on nyt kaasarivika. Mutta eihän siinä. Me jatkellaan täällä ajelua ja ihmettelyä. Ja niin kuin varmaan voi ilmeestä päätellä. Me ehjättiin tää. 2800 kierrosta ja 20 solmua vauhtia. Voidaan vähän vielä pudottaa keulaa alaspäin. Noin. Mennään tämmöiseen kivaan myötäiseen aivan tyyntä nyt tässä veneessä. Tää on jännä tunne, kun ei tuule mihinkään suuntaan. Saa papukaija merkin ja tarjoon kahvit, jos törmätään, jos arvaatte mikä siellä oli vikana. Arvaus pitää tulla nyt. Siellä oli vettä tankissa vieläkin. Otettiin karburaattori auki, niin siellä oli vesihelmiä ja otettiin irtotankki ja sieltä bensa. Niin tämä on bensapumpulta kaasuttimelle siltä väliltä, niin ton verran vettä tuo ja tässä on 2 desiä tavaraa, 3. Ja se ei käy vetellä tämäkään. Ja toi tankki on putsattu, niin sinne on jäänyt johonkin koloon nyt sitten vettä ja nyt se oli tuolla koneessa. Se on tankin pesu uudestaan, onneksi sen pääsee tosta anturireijästä tekee. Lämmöt ei nouse, kun se termostaatti ei oikein pelaa. Muuten kaikki pelaa. Nyt on ajettu jo tässä nyt jonkun matkaa, että ollaan kuka tietää, niin voimalinjan kohdalla jo menossa tässä, että tällainen hieno keli on ja tuntus toimiva. Säädettiin vähän, fiksattiin vaihdekeppiäkin, se oli vähän jäykkä, rasvailtiin ja säädeltiin niitä sytkän katkokytkimiä tuolla. Se on vähän, en oikein tiedä mitä mä ajattelen siitä, mutta se on semmonen. Me tässä nyt kurvaillaan, niin seuraavan kerran voitaisiin ottaa vähän kopteria ilmaan ja käydään vähän katteleen oikeesti maisemia ja otetaan nyt vasta-aaltoon vielä, katsotaan kuinka flipperi menee vastaan. On tämmöisellä tullut ennenkin ajeltua, ihan tuttu laite tää on sillain, mutta tää on niinku suurin piirtein nyt rupee olemaan kuosissa. Vauhti putos 3-4 solmua kun lähdettiin vastatuuleen. Omiin aaltoihin mennään kohta. Joo, tollain. Otetaan sinne nyt vähän lisää. Noin. Ja se 19 solmua. Ja näistä on pitänyt taas muistutella ihmisiä näistä solmuista ja jaloista ja syleistä ja avaruusmitoista, niin jos nyt koitettais kumminkin niin kaiken selvyyden merkeissä, ei olla merellä eikä mitään, ei olla ammattialaisia merenkulkijoita, niin voidaan puhua ihan kilometreistä. Että ei me autoissakaan käytetä maileja. Ihan kilometri voidaan käyttää myös täällä vesillä. On selkeämpää kaikille, kun kaikki mittayksiköt on sitä samaa joka puolella. Minun mielestä. Vähän hytkyttää. Otetaanko vähän sieltä
uskaltaako, ettei tää hajo 3,5 tonniin, niin siellä se nostetaan vähän. 3600 kierrosta ja 27 solmua. Ja solmuhan oli 1854. Tai jotain sinne päin. Joo, tuntuu se menevä. Ja edelleen hiljainen, sieltä puuttuu pari eristettä nyt tuosta väliseinää, kun menee letkut tosta sillä jännästi. Mutta joo, kyllä tämä tästä. Me jatketaan tän kanssa ja jotain katsellaan. Hei hei!